Tästä tekevää kaikille. Meikäläinen on Xeap ja tänään pelataan, tai ei pelata vaan ilmoitan teille vähän tulevasta suunnitelmasta ja otan toki kommentteja vastaan, että mitä te pidätte siitä suunnitelmasta. Ja ensimmäiseksi mä haluaisin kertoa, että mä nyt on tehnyt uuden videoaikataulun, eli mä oon ajatellut silleen, että joka toinen päivä maanantaista lähtien video perjantaihin saakka, paitsi viikonloppuna on semmonen että jos mä haluan tehdä viikonloppuna videon, niin mä teen sen. Jos mä en millään vaan jaksa tai millään, niin se on viikonloppu on täys vapaa mulle. Ja sitten toinen, mulla heti nyt tulee varmaan ehkä poikkeus tuohon, koska me on lähdössä 28. helmikuuta, eli ensi lauantaina Saksaan. Ja sieltä nyt on vaikea mitään videota uppia, koska en oo pystynyt mitään semmoista laitetta, millä vois niinku kunnolla upata ja toisinaan sitten tiedä minkälaisia titiä siellä Saksassa on. Niin siinä maanantaina, kun mä tiistaina tuun sieltä pois, niin maanantaina saattaa olla heti semmonen källinki, että en saa videota upattua millään, mutta kurvaan sen varmaan sitten jollain, että ensi viikonloppuna tulee video. Tai ei ensi viikonloppuna, sitten seuraava viikonloppuna, niin kuin sitten maanantain jälkeen, siinä oleva viikonloppu, tulee ilmeisesti videon kerran joka tapauksessa, vaikka en jaksais, koska jotenkinhän se täytyy teille nyt korvata. Voi perse. Sitten te ootte tykännyt FIFA 15 back openingista tosi paljon, joka on yllättävän kiva kuulla. Sieltä tuli just kommentti, että tosi hyvä video, näitä lisää. Mä teen niitä lisää sen mukaan kun resursseja ja aikoja tapahtuu, koska eikä niitä, mä en yleensä tykkää availla niinku normaaleja paketteja, koska niiden kanssa mun tuuri on aivan perseestä. No ainoa hyvä pelaa, mitä mä oon saanut sieltä Roppen, ja sekin on mun paras, ja se on ainoa, mitä hyvä pelaa, mitä mä nyt saan. Tai riippuu vähän mitkä hyväksi lasketaan. Ja sitten viimeiseksi mä haluaisin ilmoittaa teille, että kun nyt 4.4.2015 tulee Just Case 3, että haluatteko te nähdä siitä Let's Playtä, vai haluatteko te vaan, että mä sekoilen siellä ympäriinsä. Se on nyt teidän päätettävissä, niin Just Case 3 tosiaan tulee 4.4.2015, eli siihen nyt semmonen vähän päälle kuukausi. Joo, vähän päälle kuukausi. Ei kun on se enemmän, anteeksi. Vähän päälle 2 kuukautta. Ei kun venaas nyt. Mun matikka on taas hyvä. Siis nyt tulee helmi-maaliskuu. Jos tulee maalis-huhtikuu vaihteeksi suurin piirtein. Eli se on semmonen kuukausi. Joku semmonen kuukausi. Ja haluatteko te Let's Playtä siitä, koska siinä on kuulemma aika hyvät grafiikat ja mitä mä nyt on katsonut screenshoteista, niin on aika hyvän näköinen peli ja sit näitä making of, ei kun ole mitään making of, vaan niitä kun ne kertoo ne tyypit, niin siitä mä saan ainakin ihan hyvän kuvan siitä pelistä, eli tulen aika varmasti ostamaan. Ja toinen peli mitä mä ehkä tuun ostamaan on Far Cry 4 ja siitäkin ehkä saattaa tulla Let's Play tai sitten vaan sekoilua, koska mun kaverilla on sama peli ja siinä on vissiin multiplayeri, kyllä kai, kun kaveri sitä nyt mulla on hehkuttanut, että siinä on kuulemma multiplayeri moodi. Oikein tuolla retardismaisesti sanottu. Niin siinä on kuulemma multiplayeri, niin siitä voisi tehdä jonkunnäköistä sähläilyä, koska siellä on eläimiä ja eläimiä on kiva tappaa. No ei vaan. Eläimet on eläimiä. Riippuu eläimestä totta kai. Peuroillakin on sielu. Peuroillakin on tunteet. Juu, mutta ei mitään. Meikäläinen oli tosiaan Homo Mustangi. En ollut Homo Mustangi, meikäläinen oli Xeap ja me tosin nähdään ehkä me nähdään keskiviikkona seuraavan kerran. Muista toki jättää tykkäys, jos tykkäsit. Ja se oli sitten tässä näin. Moi moi.